ehkä semmoinen tietynlainen ensinnäkin kokonaisvaltaisuus, että se mitä teologisessa enhän ikään kreikka, hebrea, latina ei ole tullut käytettyä hirveän vahvasti näin, mutta että ne eri opiskelun opinnonalat teologisessa antaa sitten aika laajamittaisen ja kokonaisvaltaisen kuvan, joka musta varsinkin silloin, jos hakeudut johonkin organisaatiossa niin johtaviin tehtäviin, niin johtajan yksi tehtävä on kyllä niin visioida ja nähdä aika isoja kokonaisuuksia, ei ehkä niin kompuroida siellä niin pienissä detaljeissa. Että varsinkin silloin, kun toimitaan niin ihmisyhteisössä, niin kyllä mä väittäisin, että se teologinen antaa myös semmoista tiettyä, niin kuin, mitä mä sanoisin, herkkyyttä siihen, että ymmärtämään niin erilaisuutta ja kuinka niin sovitella niitä niin yhteen. Että mä sanoin, että teologista voi tulla varmaan hyviä henkilöstöjohtajia. Tämän hetken niin kehityssuunta, missä näköjään suosio ja vallalla on tämmöinen niin polarisointikehitys, jossa ikään kuin kansalliset edut, rajat kiinni, niin kuin korostuu tällä hetkellä, että ikään kuin se turva löytyisi sieltä, että ainoastaan omaan kantaväestöön, omaa uskontoa, omaa kieltä edustava, että ikään kuin ainoastaan se painamalla niin kuin pää kuoppaan, niin jotenkin löytyisi ikään kuin se selkeys ja ratkaisu, niin se on täysin väärä. Että sunhan täytyy nimenomaan avautua ja olla altis myös niille muille vaikuttajille, ja siinä mä väitän, että teologisen ja uskontojen ymmärtäminen auttaa sua sopeutumaan ja käymään sitä dialogia. Järjestökentällä sä pystyt myös ehkä aika aidosti ajamaan sellaisia niin kuin asioita, mitkä sä koet oikeasti niin kuin tärkeiksi. Jos katsotaan nykyistä maailmanjärjestystä, niin sehän toisen maailmansodan voittajavaltioiden laatima järjestys, kaikki maailmanpankki, valuuttarahastot ja niin edensä. Ja ne ikään kuin on tällä hetkellä ylläpitää sen tyyppistä järjestystä, jossa niin kuin rikkaat rikastuu ja köyhät köyhtyy. Se vaan valitettavasti on totta. Ja ikään kuin sen järjestyksen muuttaminen on musta niin kuin ainoa keino, joka voi lopulta niin kuin poistaa tämä eriarvoisuuskehityksen ja ikään kuin poistaa sen köyhyyden, mitä varten maailmanyhteisö on tällä hetkellä sitoutunut muun muassa tässä Agenda 2030 omassa.